Morjesta. Nyt sen jälkeen, kun mä tulin mun omalla naamalla esille, niin näissä detransitioasioissa, niin on ollut aika jännä seurata nyt tätä keskustelua, että mitä tästä on syntynyt. Ja tosi monilta ihmisiltä näyttää menneen kokonaan ohi se pointti, että minkä takia mä oon ylipäätään nyt alkanut puhumaan näistä asioista. Et tosi iso osa jengistä on riemastunut nyt siitä, että minkälainen kaulakoru mulla on. Ja ne on tehnyt aika lennokkaita päätelmiä nyt mun tarkoitusperistä pelkästään sen perusteella, että minkälainen kaulakoru mulla on. Ja sitten taas toisaalta porukka on nyt ollut ensisijaisesti huolestuneita siitä, että kaikennäköiset ryhmittymät tyyliin persut ja aito avioliitto ja kaikennäköiset änkyrät, niin voi nyt käyttää mua lyömäaseena heidän oman agendan edistämisessä. Ja mulla on nyt viesti kaikille mahdollisille ryhmittymille, ja se on. Mä en oo kenenkään käsikassara. Mä en oo olemassa sitä varten, että mua voitaisiin jotenkin käyttää erilaisten ihmisten tai ryhmittymien oman agendan edistämiseen. Mä en edistä kenenkään agendaa, vaan se syy, minkä takia mä puhun niistä asioista, kun mä puhun, on se, että mä haluan nostattaa tietoisuutta siitä, että tähän transasiaan liittyy myös ikäviä puolia. Ja tosi monet ihmiset nyt on sanonut, että mä oon vaan yksittäistapaus ja että katujia on tyyliin joku 1% kaikista transprosessiin menivistä ihmisistä. Mutta nykymaailmassa tämä ei ole enää valitettavasti totta. Usein ihmiset nyt viittaa tämmöiseen tutkimukseen, jonka mukaan niin katujia olisi joku 3%. Mutta nyt kun me katsotaan näitä lukuja tai näitä tutkimuksia, että koska ne on tehty, niin nämä luvut on peräisin tyyliin jostain 70-, 80- tai 90-luvuilta. Eli siis nämä tilastot on vanhoja. Ja eli ne on siis peräisin semmoiselta ajalta, jolloin maailma on ollut vähän toisenlainen kuin mitä se on nykyään. Nykyaikanahan tämä koko transasia on niin esillä, että voidaan puhua suurin piirtein jo niin kuin transboomista. Kaikkialla länsimaissa niin transklinikoille hakeutuvien ihmisten määrä on räjähtänyt. Esimerkiksi just eilen mä lueskelin, että Britanniassa niin transklinikoille hakeutuvien nuorten tyttöjen määrä on 10 vuodessa kasvanut 4500%. Eli siis aivan järjetön nousu. Ja yhä nuoremmat ja nuoremmat ihmiset, jopa pikkulapset, nykyään pitää itseään transsukupuolisina. Ja tosi usein nyt LGBT-ihmiset sanoo, että klinikoille hakeutuu sen takia ihmisiä enemmän, koska tietoisuus ja niin kun, yhteiskunnan hyväksyminen kaikkiin LGBT-asioihin on kasvanut. Mutta mä en ole nyt tästä ihan samaa mieltä, vaan mun mielestä sen perusteella, mitä nyt mä oon perehtynyt eri ihmisten tarinoihin, niin näyttäisi yhä etenevissä määrin siltä, että kyse on siis on boomista. Niin kuin eräänlaisesta niin kuin muoti-ilmiöstä. Että ihmiset entistä helpommin alkaa selittää ongelmiaan transsukupuolisuudella sen sijaan, että he miettisivät, että mahtaisikohan kyse olla nyt jostakin muusta. Ja mulle on laittanut mun blogin olemassaolon aikana sähköpostia tai kirjoitellut kommentteja sellaiset ihmiset, ketkä on niin kuin nyt keski-ikäisiä tai vähän vanhempia. Ja he kertoo, että heillä oli mahdollisesti nuorena niin kuin koviakin sukupuoli-identiteettiongelmia. Mutta siihen aikaan tästä niin kuin transasiasta ei puhuttu, joten he ei niin kuin kyennyt tarttumaan siihen selitykseen, että he olisivat transsukupuolisia. Joten se niin kuin vähän niin kuin pakotti heidät pohtimaan
tätä niin kuin sukupuoliasiaa jostakin toisesta näkökulmasta. Joten sitten he niin kuin ajan kanssa pääsi yli siitä dysforiasta. Ja he on nyt kirjoittanut mulle, että he on onnellisia siitä, että he on ollut nuoria joskus 20 vuotta sitten. Koska nykyaikana, jos he olisi ollut nuoria nykyaikana, niin he olisi todennäköisesti pitänyt itseään transsukupuolisina. Ja he olisi todennäköisesti päätynyt näihin tutkimuksiin, jotka olisi ollut heidän kohdalla sitten vääriä. Ja he olisi katunut sitä myöhemmin. Ja musta on aika yllättävää, että miten paljon tämmöisiä tapauksia loppupeleissä on. Että niin kuin sukupuolidysforia tai jonkin tasoinen sukupuolidysforia on yllättävänkin yleistä, erityisesti nuorilla tytöillä. Ja nyt se, että tätä lähdetään niin kuin selittämään sillä, että henkilö on transsukupuolinen, niin se on vaarallista. Joten nyt mä haluan tehdä yhden asian ihan täysin selväksi. Ja se on se, että ainoa syy, minkä takia mä nyt kritisoin tätä koko transasiaa, on se, että mun mielestä tätä asiaa pitäisi tarkastella muista näkökulmista. Ja mun mielestä meidän pitäisi nyt miettiä, että mikä on nyt se oikea hoito sukupuolidysforiaan. Ja mitä sukupuolidysforia nyt oikeasti on. Ja mistä se nyt ihan oikeasti johtuu. Et nykyaikana on vikana se, että me niin kuin ihan liian hepposin perustein nyt hypätään siihen johtopäätökseen, että henkilö, kuka kokee jonkinlaista dysforiaa, niin hän onkin nyt transsukupuolinen. Ja tähän ainoa hoito olisi sukupuolen vaihdos, mikä ei pidä paikkaansa nyt sen varjolla, että mitä me nyt tiedetään ihmisistä, ketkä on katunut sukupuolen vaihdosta tai ketkä pääsi dysforiastaan yli ilman, että he meni yhtään mihinkään hoitoihin. Ja nyt mitä näihin katuja prosentteihin tulee, niin tosiaan nämä katuja luvut, mihin tosi usein viitataan, nämä 3% tai jotain, niin on peräisin toiselta maailman ajalta. Semmoiselta ajalta, jolloin tämä koko transilmiö ei ollut tapetilla. Eli noihin aikoihin iso osa ihmisiä, ketkä kärsivät jonkin tason dysforiasta, ei koskaan päätynyt tutkimuksiin asti. Eli noihin tutkimuksiin on noihin aikoihin, siis näihin transtutkimuksiin, on noina aikoina päätynyt ainoastaan ne kaikista dysforisimmat tapaukset. Ja lisäksi mä oon aika varma, että noihin aikoihin, niin noihin tutkimuksiin on hakeutunut ylipäätään pelkästään sellaiset ihmiset, ketkä on oikeasti halunnut vaihtaa vastakkaisen sukupuoleen, kun nykyään tutkimuksiin hakeutuu myös muun sukupuolisia ja kaiken näköisiä, keiden sukupuoli-identiteetti on jollakin tapaa häilyvä. Ja on myös semmoisia ihmisiä, ketkä sanoo, että he on jopa suorastaan dysforiattomia. Joten niin kuin voidaan nyt kyseenalaistaa mun mielestä ihan niin kuin hyvin perustein se, että mikä näiden ihmisten tarve ylipäätään on niin kuin koko transhoidoille. Että miksi he ylipäätään on niin kuin hakeutunut tähän koko niin kuin sukupuolivaihdosprosessiin. Elikkä nykytilanne niin ei ole enää verrattavissa siihen tilanteeseen, mikä on ollut vallalla silloin, kun nämä alkuperäiset katuja-tutkimukset on tehty. Ja lisäksi meillä on nyt ihan selvää näyttöä siitä, että nykyaikana noi katujaluvut on ihan oikeasti nousussa. Että mulle on Transpoli ihan suoraan sanonut, että sinne on viime aikoina tullut paljon katujia. Ja samaa mä oon kuullut myös ulkomailta. Että esimerkiksi nyt parin vuoden aikana, mitä mä nyt olen seurannut tätä koko globaalia detransitiokeskustelua, niin koko ajan julkisuuteen astuu lisää niin katujia ja detransitioituvia ihmisiä. Koko ajan tulee lisää. Et silloin kun mä oon itse aloittanut nämä hoidot, ja siis mun hoitojen aloittamisesta on nyt jo useampi vuosi, niin silloin kun mä aloitin nämä hoidot, niin mä en ollut kuullutkaan detransitioituneista ihmisistä. Et niitä ei ollut. Mutta nyt ihan viimeisen parin vuoden aikana niitä on ruvennut tulemaan ihan hirveän paljon. Ja niitä tulee koko ajan lisää. Ihan niin kuin siis kaikkialla länsimaissa. Elikkä nyt sen perusteella, mitä mä tiedän katujista, Transpolin kertoman perusteella, myöskin mun blogin kommenttiosaston perusteella ja myöskin nyt näistä jatkuvasti lisääntyvistä ulkomaisista tapauksista, niin mä en ole yksittäistapaus. Katujia ihan oikeasti on olemassa. Ja mitä mä nyt kävin
uusinta tutkimuksissa Transpolilla nyt tämän vuoden alussa, nyt tämän mun oman detransition takia, niin mä sain sieltä semmoisen perskutinan, että henkilökunta on nyt havahtunut siellä siihen, että meillä on tässä niin kuin katujissa aikapommi. Eli katujaluvut on nousussa. Ja mä oon kuullut erinäisistä ulkomaisista lähteistä, että kuulemma katujaluvut vois olla niinkin korkeat kuin 30%. Mutta kukaan ei tiedä tarkkoja tämänhetkisiä katujalukuja. Esimerkiksi mitä nyt seuraa noita ulkomaisia genderkriittisiä palstoja, niin siellä esimerkiksi on semmoisia terapeutteja, jotka sanoo, että he on ollut niin kuin terapeuttina 20 vuotta ja koko sinä aikana ei ole tullut heille niin kuin katujia, mutta nyt viimeisen parin vuoden aikana on alkanut tulee transprosessin katujia, ketkä nyt joutuu menemään terapiaan sen vuoksi, jotta he nyt selviäisi sen asian kanssa, että he on tehnyt itselleen peruuttamatonta vahinkoa näillä transhoidoilla. Eli niin kun, mun mielestä tämä kehityssuunta on aika pelottava. Ja nyt mä en ole tässä sanomassa, että niin kun kaikki transhoidot pitäisi kieltää tai jotain. Se ei ole sitä, mitä mä sanon. Enkä mä myöskään sano, että niin kun, ihmisten transkokemus ei olisi aito, vaan mä nyt yritän herätellä tässä keskustelua siitä, että mitä transsukupuolisuus nyt oikeasti edes on. Onko se sitä, miten me sen nykyään ymmärretään? Ja jos henkilöllä on dysforia, niin miten sitä pitäisi hoitaa? Nythän vallalla näyttäisi olevan semmoinen käsitys, että transsukupuolisuus johtuu siitä, että henkilöllä on vastakkaisen sukupuolen aivot. Mutta tämä on vain teoria. Että koko transsukupuolisuuden diagnosoiminen perustuu henkilön omaan kertomukseen. Että ei me tutkita ihmisten aivoja. Kukaan itseään transsukupuolisena pitävä ihminen ei tiedä hänen aivojensa rakenteesta yhtään mitään. Että me ei pystytä mittaamaan transsukupuolisuutta ihmisen aivoista. Ei munkaan niin kuin aivoja koskaan mitattu. Että transtutkimuksiin ei kuulu mitään aivomittausta. Eli niin kuin me voidaan kokonaan sivuuttaa tämä aivoteoria, koska me ei pystytä todentamaan sitä yhtään millään tavalla. Eli sikäli niin kuin tästä koko tästä niin kuin aivoteoriasta jauhaminen on turhaa. Me ei voida mitenkään todentaa sitä. Mä en kiellä sitä, etteikö voisi olla olemassa sellaisia ihmisiä, keillä nyt aivorakenne olisi jonkinlainen. Koska luonto on jännä, että siis kaiken näköisiä tapauksia kyllä esiintyy. Mutta siis me ei voida tietää, että minkälaiset aivot kenelläkin nyt on. Ja yksi mun pointti myöskin on se, että vaikka ihminen olisi kuinka varma hänen transkokemuksesta, niin sekään ei välttämättä vielä tarkoita yhtään mitään. Et nyt mulle on moni tullut sanomaan, että mä en koskaan ole ollutkaan oikeasti transsukupuolinen. Mutta mitä tarkoittaa olla oikeasti transsukupuolinen? Mikä on oikea transsukupuolinen? Kun me ei nyt niitä aivoja voida mitata keneltäkään. Ja sitten se diagnosointi perustuu kokonaan henkilön omaan kertomukseen. Joten miten me nyt erotellaan se, että kuka on oikeasti transsukupuolinen? Pitäisikö tätä koko tutkimusta nyt jotenkin muuttaa? Pitäisikö sitä jotenkin tarkentaa? Kun siis, mähän olen itse siis ihminen, joka on kärsinyt dysforiasta ihan koko ikänsä. Mulla ei ole ollut olemassa mun koko elämässä sellaista ajanjaksoa, jolloin mulla ei olisi ollut dysforiaa. Ja mitä vanhemmaksi mä tulin, niin sitä vahvemmaksi mun dysforia kävi. Kunnes lopulta mä tulin siihen pisteeseen, että mä koin, että niin kun, mä en vaan niin kun kestä enää olla nainen. Että mun on pakko käydä transhoidot läpi mieheksi. Ja mulla oli oikeasti tosi paha dysforia. Ja mä mietin ihan vakavissani sitä, että jos mä en pääse hoitoihin, niin mäkin tapan itteni. Eli niin kuin jos tämä on nyt se kriteeri sille, että onko ihminen oikeasti transsukupuolinen vai ei, niin no kyllä mä olin transsukupuolinen sitten. Mulla niin kuin se dysforia ei ilmestynyt vaan näin yhtäkkiä jostain, ja mulle se ajatus siitä, että mä oon trans, niin ei se syntynyt vaan yhtäkkiä jostain. Vaan mä olin kärsinyt dysforiasta koko ikäni, mutta mulla ei ollut sanoja sille. Joten sitten kun mä kuulin transsukupuolisuudesta, niin mulla niin kuin loksahti heti, että hei, tää on nyt se juttu, mikä mulla on. Että tää niin kuin selittää ihan kaiken. Ja mä oon edelleenkin sitä mieltä, että tää, niin kuin, tää transnarratiivi selittää mun kaikki elämän ongelmat. Mutta sitten kun aikaa kului, niin mä huomasin, että asia ei sitten ollutkaan ihan niin yksinkertainen. No siis,
Siis mä olin täysin vakuuttunut mun omasta transsukupuolisuudesta. Mä olin täysin vakuuttunut siitä, että mä ehdottomasti tarviin ne hoidot, että niin kuin mä en muuten selvii. Ja mulla oli oikeasti paha dysforia, joka oli kestänyt mun koko ikäni. Ja mitä vanhemmaksi mä tulin, sitä pahemmaksi se meni. Mä menin läpi nämä Suomen mukamas tiukat transtutkimukset. Mulla on virallinen transdiagnoosi transpoliklinikalta. Ja silloin kun mä aloitin hoidot, niin mä oikeasti tykkäsin niistä vaikutuksista, joita ne teki mun kehoon. Mä koin, että transhoidot pelasti mun hengen. Mä olin monta vuotta sitä mieltä, että niin kun mä en olisi pystynyt jatkaa elämää ilman niitä transhoitoja. Mutta sitten kun aika kului, niin mä huomasin, että tämä ilmiö ei, tai tämä mun dysforia ja tämä mun koko tilanne ei olekaan ihan niin yksinkertainen kuin mitä mä oon luullut. Eli mun tilanne oli tämä, ja siitä huolimatta mä oon nyt tässä. Siitä huolimatta mä oon nyt katuja. Ja mä oon nyt tämmöisessä tilanteessa, missä niin kun mä koen, että tämä mun koko sukupuolen vaihdosprosessi on ollut virhe, ja nyt mä joudun elämään niin kun peruuttamattomien hoitojen kanssa mun koko ikäni. Joten mä nyt yritän tässä herätellä keskustelua siitä, että niin kuin miten sukupuolidysforisia tai kehodysforiallisia ihmisiä pitäisi hoitaa. Mikä nyt on se, niin kuin se suunta, mihin meidän tässä pitäisi mennä. Et tähän koko ilmiöön, tähän transilmiöön tai siihen, että miksi henkilö kokee olevansa jotakin muuta sukupuolta kuin mitä hänen fyysinen sukupuoli on, niin tähän koko ilmiöön ja kokemukseen nyt liittyy aika paljon kaiken näköistä. Ja mun mielestä nämä kaikki asiat nyt pitäisi niin kuin ottaa huomioon, kun me keskustellaan transkokemuksesta. Et tässä asiassa on vaarallista vetää mutkia suoriksi yhtään mihinkään suuntaan. Eli mä yritän sanoa nyt tässä, että niin kuin, transkokemus tai sukupuolidysforia on hirvittävän monimutkainen ilmiö. Et tässä ei voi vetää mutkia suoriksi yhtään millään tavalla. Et se voi olla oikeasti vaarallista. Ja nyt mä oon esimerkki siitä, että mihin tää voi johtaa. Ja mun laisia on oikeasti maailmalla aika paljon. Et menkää vaikka YouTubeen ja kirjoittakaa hakukenttään, että detransition. Ja kattokaa, mitä se kaikkea sieltä löytyy. Et mä en edistä kenenkään agendaa. Mä en oo kenenkään käsikassara. Vaan mä yritän herätellä nyt niin kun keskustelua semmosessa lääketieteellisessä mielessä. Ja erityisesti nyt liittyen siihen, kun näitä tämmöisiä kaiken maailman translapsia ja transnuoria on alkanut olemaan viime aikoina aika paljon, että niin kuin millä ihmeen perusteella alaikäisen pitäisi voida pystyä aloittaa sukupuolenvaihdoshoidot, peruuttamattomat hoidot, jotka vaikuttaa hänen niin kuin koko jatkoelämään, mutta samanikäinen ihminen ei saisi juoda alkoholia eikä ottaa että onkohan tämä nyt järkevää? Että se on ihan niin kuin peruspsykologiaa, että Että niin kuin nuoren ihmisen identiteetti on vielä kehittymässä ja että nuoren ihmisen identiteetin kehittyminen voi järkkyä erinäisistä syistä ja ihmiset voi nuorena tehdä ihan hölmöjä asioita ja se on aika normaalia nuoruuteen liittyvää ja aikuisten tehtävä on ohjata heitä ja suojella heitä siltä, että he ei tekisi mitään, niin kuin, mitään liian typerää ja nyt tämmöinen niin kuin lääketieteelliset sukupuolenvaihdoshoidot on niin kuin oikeasti todella vakava asia. Mun mielestä yksi 20-vuotias detransitioitunut nainen sanoi aika hyvin. Et hän sanoi, että hänellä oli mielenterveysongelmia, joiden olemassaolosta hän syytti hänen naisruumista. Mutta sitten sen jälkeen, kun hänelle oli tehty nyt näitä niin kuin kirurgisia hoitoja, niin hän ymmärsi, että hän on edelleen sekaisin kuin seinäkello, mutta nyt häneltä myös puuttuu ruumiinosia. Ja aika sillai karusti ja raaasti sanottu, mutta no. Ja mun mielestä tässä nyt on niin kuin oikeasti vakava paikka miettiä, että niin kuin mikä on se tie, mille meidän nyt pitäisi lähteä tämän koko niin kuin transilmiön kohtaamisessa. No, ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa.